Ja tervetuloa Roits Vlogsia, tänään meillä makutestissä Taffelin Barbecue Holy Smoky. Eli tämmönen tosiaan Taffelin Tex-Mex Barbecue Holy Smoky. Ja takana lukee boksata pussi auki ja anna Tex-Mex Barbecue perunalastujen avata kemut rymistelevän mariachi-bändin tyyliin. Tämä herkullinen PPQ-sipsi rouskuu kielelläsi kastanjettien tapaan ja sen savun huuruisen chilin kiltti läimäys saa kielesi tanssimaan salsaa. Miten tanssitaan salsaa? Ei mitään hajua. Onko se cha, cha, cha? No ei. Noniin. Kyllä, eli barbecue maustettu ja perunalastu ja hyvin yksinkertaisuudessaan. Tämä on siis uutuus, löytyy Äänekosken S-Marketista ja hintaa en valitettavasti muista, mutta kirjoitan sen tohon. Ei tarvitse katsoa, mitä tulee sisältä. Tuoksu. Nyt tulee mieleen se semmonen, Taffelilla on semmosia tosi poimukkaita, aika vahvoja semmosia grillipoimulastuja, niin aika sama tuoksu. Pieni semmonen pieni barbecue-vivahe. Tän näköistä sisällä. Sen näköistä settiä ja otetaan tosta ensimmäinen aika iso tämmönen kellertävä. Kivan mausteinen pinta. Ja kuplii tolleen kivasti. Maistetaanpa. Ekana pistää. Tulee semmonen pieni pisto jostain mausteesta. Ei oo kyllä nyt mitenkään ihmeellinen. Pieni tulisuus. Ihan pieni tulisuus mun mielestä. Barbecue ei mitenkään ihmeellinen. Sipsi on aika tämmönen perustasainen tämmönen. Pienesti kupliva. Täällä pitäisi olla limeöljyä ja savuaromia. Saattaa sieltä pieniä määriä maitoproteiinia. Toi perunalastun maku itsessään on vähän semmonen juurekkaa olonen, tiedättekö? Semmonen niinku vihreä juures, niin maistuu vähän semmoiselta juurekselta. Barbecue mauste jää sormiin. Vähän tommonen pistävä barbecue mauste. Ei mitenkään makee, vaan enemmänkin tommonen pistävä ja semmonen savuisen tunkkanen vähän ehkä. Ei kyllä meikäläisen juttu, tien jo tässä vaiheessa. Mut siis varmasti menis tipin kanssa. Jotain tästä nyt puuttui, jotenkin semmonen sävähdys puuttui. Joku tässä nyt ei meikäläistä kyllä säväytä. Liian normaali, mut jos kaipaa semmoista tosi normaalia perusbarbecueita, niin en kyllä tiedä siltikään ostaisinko tätä. Varmasti on olemassa parempaa barbecue-sipsiä kuin tämä. Tää ei meikäläistä nyt säväyty. Valitettavasti nyt ei kärähtää kyllä pahasti kyllä savunmakukurkku. Siis tää on niinku yhtä tyhjän kanssa. Aivan turhaa kaloria. Siis tästä ei iloitse maullisesti. Jotakin seiskalehe sivusta otettua semmosia sivuja pikkusen maustetta päälle, niin ei, nyt ei lähde. Ei. Harmi. Pussin nimi Holy Smoke jää tommosena pyhänä savuna vaan ilmaa. Ei anna yhtään mitään irti. Ei kannata. En suosittele. Peukalo alaspäin. Pieni polte on suussa semmonen 1/5 polte. Nyt hetken aikaa kun en ole syönyt, niin täytyy sanoa, että semmonen valkosipuli jälkimaku tulee tästä. Ei kyllä ehkä ihan vaan. Jotenkin nyt ei. Nyt ei. Yhden syön vielä. Ei. Mm-mm. Ei mun juttu. Ja ettei lähde viimeisetkin pyhät savut liitämään, niin pikkusen pyyhki poikaa päähän ja siirretään syrjiin. Nyt oli pikainen video, nimittäin oli aika huono. Nyt oli aika huono. Tex-Mexin PPQ Holy Smoke. Täytyy sanoa, että peukalo alaspäin ja arvosana tommonen 2/5. Ei edes yllä siihen puoleen väliin, että ihmettelisin onko hyvä vai ei. Siis toi on ihan selkeästi niin kuin aika huono. Jotkut varmasti rakastaa, mut jotenkin nyt ei vaan lähtenyt. Ei lähe. Pakkaus sisältää noin 10 annosta. Aha. Tämmönen pikainen sipsin testailuvideo tällä kertaa ja ensi kerralla maistetaan sitten jotain vegeesipsiä. Tai katsotaan jotain vegeesettiä. Sitä ootellessa tulee aika nopeasti tän videon perää. Eikä tässä muuta. Nähdään ensi videon merkeissä. Roitsuvoks kiittää ja kuittaa näihin kuvien näihin tunnelmiin.